Ja hyvät naiset ja herrat, rakkaat katsojat ja kaikki te, jotka ette vielä mahdu edellä mainittuihin kategorioihin, tervetuloa seuraamaan tänne Kulttuuritalolle aivan ainutlaatuista tapahtumaa. Täällä on aivan tuota pikaa alkamassa ensimmäinen suomalaisin voivin järjestetty ammattilaispaini-ilta. Täällä on todella kovia nimiä ympärinsä tulossa. Täällä livenä kommentoimassa teitä ja teille ovat Matti Aku Laitinen ja Kari Fatboy Tamminen. Hyvää iltaa vaan sinne katsomoihin. Meillä on täällä tulossa Erik Isaksen, Grom Guten, Mike Sanders, Daniel Sebastian, Byron Lawless, A.G. Styles, Kid Cash, Sabu ja vaikka minkälaisia nimiä. Täällä on odotettavissa erittäin ammattitasoinen, korkeatasoinen ilta. Ja taatusti tämä ei ole viimeinen kerta, vaan tästä tullaan tekemään pysyvä perinne. Saa nähdä, mitä tämän illan aikana täällä vielä tulee tapahtumaan. Tämä ei ole mitään croissant-urheilua. Tässä ottaa tosimiehet mittaa toisistaan. Näin on. Täällä nimittäin tässä lajissa aivan pienet miehet pärjää. Sanotaan, että yleinen minimimitta on noin 2 metrin hujakoissa ja siitä sitten ylöspäin. Kaikki on melkein sallittua. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ja sieltä ensimmäisenä pitäisi tulla Mike Sanders, joka on pitkän linjan painija hänkin. Hän on ollut mukana vaikka missä. Hän on ollut mukana WWF:ssä, hän on ollut mukana WCW:ssä ja vaikka missä. Pitkän linjan mies, joka todellakin on ollut alalla kauan. Hän ei missään nimessä ole mikään kevyt kaveri. Hän on suurin piirtein, sanoisin tässä, 185 senttiä pitkä ja painaa semmoisen 120 kiloa. And to his very center, 230 pounds, slim waist, pretty face, former WCW commissioner, natural born thriller, Mike Sanders. Siinä tuli miehen koko CV lueteltuna. Se on siinä, ei siinä tarvitse enempää selittää. No. I apologize. Siinä siis äsken puhui Mike Sanderson, entinen WCW:n yksi päätähdistä, nimittäin The Natural Born. Ja kuka sieltä tulee? Sieltä tulee vastustaja Sonny Siaki. Hän on kotoisin legendaariselta Samoan saarelta. Sieltä on tullut muitakin suuria tähtiä. Sieltä on tullut Yokozuna, Afaet Sika, mikä on minun mielestäni loistava nimi. Ja sitten sieltä on tullut jopa SmackDownissa ollut Rikishi. Siitä lähtee matsi käyntiin ja rumalla liikkeellä saman tien. Vedetään jalat alta ja siellä lyödään kuin vierasta samoalaista sikaa. Ja köysistä otetaan vauhtia, mutta hieno väistö! Erittäin hieno väistö ja sitä saa mitä tilaa. Sonny Siaki ei anna tuumaakaan periksi. Ja kyynärpäätä tulee. Haetaan lisää vauhtia ja lisää. Tässä matsissa alkaa olemaan sellaista vauhtia, mitä todellakin näin korkeatasoisessa painissa nähdään. Siellä lähdetään hakemaan jo ensimmäistä pinnausta, mutta ei aivan täysin onnistu. Kakkoseen päästään siinäkin. Sonny Siakista voisi sanoa monta juttua. Ensinnäkin Samoan saarelta, mistä hänkin on kotoisin, on tullut erittäin paljon muitakin, kuten jo sanoin. Taas haetaan ja ohi mennään. Ai. Siellä selvästi Siaki haki kenties tämän matsin viimeistä niittiä, mutta sitä ei aivan vielä täysin saatu kuitenkaan tehdyksi. Sanders ihmettelee, minkä takia yleisö ei ole hänen puolellaan, vaikka hän on tällä hetkellä matsissa voitolla, nimenomaan saa ihmetellä. Tuo alussa ollut suun piekseminen oli sitä laatua, että kyllä nyt saa mitä tilaa. Ja Siaki nousee matosta. Siellä ei todellakaan. Nyt on paha nähdä. Siellä kuristetaan miestä pahemman kerran. Siellä hapetetaan. Näyttää aivan siltä, että Siaki on muuttumassa naamaltaan siniseksi. Se tarkoittaa sitä, että päähän ei paljon enää veri kierrä. Sormet nippanappa vielä liikkuu. Mutta se sinivalkoinen on Siaki. Kyllä, mutta hän nousee. Ai! Tuo meni perille asti, että paukahti. Siitä ei ole epäilystäkään. Kyllä se on niin, että tuo on nimittäin yksileukainen mies. Mitä siellä tapahtui? Sillä yrittää Sanders tuomarille vastaan pistää koko ajan, että kyllä siellä 3 laskettiin, mutta tuomari ilmoittaa, että ei matsi ole mitään ohi vielä.
Tuomari sanoo kyllä. Ja supleksi lähtee etäpaukkuna käy. 2. Ei. Kyllä nyt täytyy ihailla kyllä Siakin järjetöntä omistautumista tähän touhuun. Sillä nimittäin mies ei ole saanut suurin piirtein viimeiseen 3 minuuttia happea ja sama laulu toistuu. Nyt pistää kyllä Sanders Siakin koville. Se on aivan täysin selkäytimessä. Saa nähdä, onko Siakilla enää selkäydintä tämän jälkeen. Tuomari katselee, onko siellä minkäännäköistä enää pilkettä silmäkulmien takana. Sanders näyttää, että en varmasti päästä irti. Siellä on nyt, kuulkaa, nyt taitaa tulla raatoa kehään. Siellä on... Siakilla on käsi niin lätkänä ja lötkönä. Hei! Mistä mies sai varapatterit käyntiin yhtäkkiä? Nyt nimittäin lähdetään kuin telkkäpöntöstä. Minä olen melko varma, että Siakin pistää kyllä! Ja näin on. Ja sitten lähdettiin. Siellä on molemmat äijät tatamissa para-aikaa. Miettivät, että missä... Siakilla on ainakin hyvä ote köysistä. Kyllä näyttää siltä, että Siaki sieltä nousee ainakin ensimmäisenä. Mutta kyllä se on Sanderskin pystyyn kampeamassa, minkä ikinä kerkee. Jos tuolla hoippumisella pääsee kappeliin sisään, niin ihme on! Mutta Siaki todella näyttää, mistä samoalaiset ovat tehty. Niin kuin laulussakin sanotaan, tuutha Siaki takaisin. Onko Erkki Liikanen muuten koskaan kokeillut vapaapainia? Kenties hänellä ei ihan täysin kroppa siihen riitä, mutta ainakin pää riittäisi taatusti. Nimittäin jos miehellä on... Olisiko myöskin sinne urheilutaustaan hevosella sekä? Hän veti hevosella evakkoon, kyllä. Ai. Siellä tullaan kovaa. Nyt on vaikea sanoa, onko enää Sandersissa pihinää. On! Mattoon ei jäädä. Se on aivan selvää. Siellä näyttää tuomari, että siellä oli toinen olkapää kyllä irti tatamista. Ja se tarkoittaa sitä, että matsi ei ole ohi, vaan matsi jatkuu. Mitä nyt? Sanders saa erittäin pahan ja nyt on vuorostaan Siakilla ratkaisun paikka, mutta ei. Siellä tulee olkapää. Katsokaa nimittäin tuon Sonny Siakin hauista. Siinä on jotain suurin piirtein, sanoisinko 2 kertaa paksumpaa kuin meikäläisen reisi. Nämä ovat todellakin isoja miehiä ja tästä kun voit kuvitella, kun tuollainen äijä lähtee heittämään, niin sitä todellakin sitten lennetään ja sitä todellakin sattuu. Tämä on urheilua. Minä en käsitä, miten nuo ukot tuon kestävät. Tuo lava ei todellakaan paljoa nimittäin periksi anna. Siinä ei ole paljoa pehmustetta. Ja molemmat äijät viskovat toisiaan minkä ikinä kerkeävät. Ja siinä tuli polvella pään. Ja nyt näyttää, kuten katsojienkin ilmeistä näkyy. Armoa ei anneta. Katsomossakin tuntuu siltä, että vaikka on makkaraa maha täys, niin pahaa tekee. Nimittäin nämä äijät ottelevat tosissaan ja se on aivan oikein. Se on nimittäin tämän lajin koko ydin, että kipua ei tunneta ja jos tunnetaan, niin sitä pyritään olemaan näyttämättä. Se pystyy nimittäin sanoa telkäpökseen. Ei taatusti kärsi. Se on korkeintaan luun katkeamisesta ja tämmöisestä, mutta osteoporoosio heidän mielestään jotain leijan lennätykseen liittyvää. Ja siinä Sanders lentää kuin leija. Ja näin on! Meillä on voittaja ja se voittaja on Sonny Siaki. Puhtaalla pelillä. Erittäin hienosti. Sonny Siaki. Hän on tämän matsin kuningas. Mike Sanders hoippuu takahuoneeseen pidelleen päätään ja Sonny Siaki tuulettaa ja yleisö on villinä. Järjetön tunnelma muuttuu paljon enemmän kuin järjettömäksi, nimittäin Sonny Siaki, joka alussa jo oli yleisön suosikki, on sitä todellakin nyt. Ja kuten metelistä kuulee, tämä uskomattoman painijan tappajavartalon omaava mies tuli ja näytti, mihin todellinen urheilija, todellinen soturi pystyy. Ja Sonny Siaki antaa vielä viimeiset tuuletukset yleisölle, joka on ottanut hänet todella lämpöisesti vastaan. Hi Sonny, how you doing? Fine, how are you? First of all, let me introduce myself. Number 1, Kaki Siaki, Samoan Stallion Ace in your face, Mr. Majestic,
Sonny Siaki, chilling and fiddling with a hot girl. Ooh, you're not looking that bad yourself, baby. Isn't he good? Am I good or what? You want some of the Samoan Stallion? Oh, yes. Well, how about later on tonight, I'll give you some kakisiaki. Kuten ilmeestä näkee, niin luultavasti tämä samoalainen on hyvinkin tervetullut tuonne takahuoneeseen. Our next match is a special challenge match. A best of 2 out of 3 falls. But first, let's go backstage to Tina, who's standing with Kid Cash. That sees the NWA World Heavyweight Champion. Greg, I'm the heavyweight champion of the world. And I'm in Finland to show everyone what I'm all about. I'm here to bring respect and honor to the heavyweight title. What? Ai. AJ Styles. Kid Cobra over here, so they're in my way. I'm on the subject of nobody. Hey, weren't you used to be the exhibition champion? You used to be, right? Yeah. And guess what? I won right after you, the longest reigning champion of TNA history. What? You smile. What? I don't know what they got. I really don't know what they're supposed to do. Who's he by? Look, bro, I ain't no breaker, but I can't walk. I can kick your ass right now. Why don't you bring it on? Okay. Let's go. Okay. Joka pelkästään siis ehdottomasti Suomi-Norja maaottelu, vaan tässä nimittäin aivan selvästi AJ Styles haastoi Kid Cashin. Kid Cash otti haasteen vastaan ja ilmoitti saman tien, että mites on, pistetäänkö saman tien mestaruusjakoon. Molemmille sopi ja nyt siis kehään tulee AJ Styles ja Kid Cash. Molemmat on erittäin pitkän linjan painijoita. AJ Styles, joka tässä kuvassa, hän on Gainesvilleistä, Georgiasta. Hänellä on ollut mestaruuksia vaikka millä mitalla. Sieltä tullaan näyttävällä loikalla lavalle. Hänellä on takanaan äärimmäisen pitkä painiura. Saa nähdä, uskaltaako herra Styles ollenkaan lavalle. Nimittäin tuosta näyttää tuosta itsevarmasta hyppelystä siltä, että nähdäänkö Culture Shockissa toistaiseksi kovin matsi. Aivan selvästi. Sieltä tulee mies. Sieltä tulee AJ Styles. And the protein weighs 215 pounds. AJ Styles ainakin ottaa yleisönsä aivan loistavasti. Mestaruusvyö riisutaan siinä. Siellä otetaan vaatteita muitakin pois. Nyt täytyy toivota, että herkimpien katsojien vuoksi pidä nyt AJ Styles ainakin ne purppuranväriset sortsit jalassa, että tämä voidaan edes joskus telkkarissa näyttää. Nyt on sähköä ilmassa. Mitä nämä Amerikan mannerten väliset risteilyohjukset täällä Suomessa saavat aikaan? Kuinka kuumaksi he saavat yleisönsä? Nyt kierretään tuomaria kuin kissa kuumaa puuroa. Siellä lähdetään pikkusen hakemaan ja kontaktia. Siellä viuhutellaan kansainvälisiä merkkejä. AJ Styles selvästikin positiivisemmalla asenteella. Kid Cashilla on hieman tällainen, sanoisinko, teini-uho menossa, vaikkei aivan täysin enää teiniltä näytäkään. Itse asiassa aika harvoin painimatsissa näkee ihan täysin samankokoisia, mutta nämä emmot todellakin ovat siis, jos sanoo, että parilla kilolla paino vippaa, niin se ei ole paljon mitään. Se saattaa joskus nimittäin vipata vastustajien kesken heavyweightissa 50 kiloakin helposti ja sieltä lähdetään nopealla toiminnalla liikkeelle. Kid Cash selvästi yrittää yliotetta ottamalla AJ Stylesia jalasta kiinni ja vääntämällä mattoon, mutta siellä pyöritään nyt, kuulkaa. Nyt jos tuohon pistäisi jätkille teipillä kermapurkkia kiinni, niin kermavaahtoa 2 minuutissa varmasti.
Nopeeta on, täytyy sanoa, että jos tässä puhutaan reilusti yli 100-kiloisista jannuista, niin kyllä täytyy sanoa, että virtaa löytyy molemmista aivan täysin. Siellä on vanttuutkin heitetty pois ja virtaa löytyy ja kättä väännetään. Se on nyt kohta 3. kierrosta menossa jo ympäri. Mutta tämä svengaa kuin mummo lumessa tämä ottelu. Aivan totta. Puoli hieno liike. Siinä vapaudutaan järjettömällä tahdilla. Tässä vaihtuu liikkeet koko ajan. On vaikea sanoa nyt kumpi siellä vääntää kumpaa, koska siellä on sen verran tossua ilmassa. Nyt on AJ Styles alla, ei olekaan enää. Tässä on näköjään aivan turha juontaa mitään, koska nämä hemmot ovat sen verran vilkastaa sakkia. Mutta keskity... Nyt meni AJ Stylesilta, kuulkaa. Siellä jos oikein näin, niin siellä vasen silmämuna pullahti yleisöön. Ei, kyllä hän sai se painettua takaisin. Ja tuo ei ollut mikään läpsy enää. Tuo ei ollut mikään semmonen lauantai-iltana pikkasen suutuspäissä on annettu litsari. Tuossa oli aivan täysin nyt, kuulkaa, verenmakua. Ja kun vauhtia ei saada tarpeeksi muuten, niin sitä aetaan köysistä ja siellä tulee jätkää tatamiin, että tutina käy. Millaisia? Onko nämä akrobaatteja vai painijoita? Onko muuten tällainen kilpavene, mikä nousee yllättäen täysin järjettömiin suorituksiin tuolla Dubainlahdella akrobaatti? Luultavasti. AJ Styles selällään matossa. Miettii miten se Ave-Maria alkoikaan. Kid Cash painaa tossua silmille minkä kerkee. Vaikka AJ Stylesilla on polvissa ja kyynärpäissä suojat, niin se ei näytä kyllä auttavan mitään. Nimittäin tässä keskitytään nyt niihin alueisiin, missä suojaa ei ole ja siellä tulee polvea, leukaa ja mahaan. Ja silmiin. Tuomari katsoo hölmistyneenä vierestä. Ei luultavasti puhu Lontoota, kun ei saa jätkiä erilleen. Yleisö kyllä alkaa lämmetä. Tää matsi ja siellä tullaan taas kovaa. Molemmilla näyttää olevan nyt, kuulkaa, selässä ja päässä pitelemistä. Kid Cash yrittää näyttää, että kyllä näillä bicepsillä näillä todellakin löytyy, mutta ei ole niistäkin, niin jos niskasta otetaan ja vedetään tällainen unkarilainen turvautus, niin siinä menee kyllä isompikin jätkä pihalle kehästä. Nyt taisi AJ Stylesille tulla, kuulkaa, molempaille leukkaan tohtorille aika. Se on nimittäin hammaslääkärillä käynti aivan varmasti. Nyt on vaikea sanoa, onko ne sokeripaloja vai menikö kuuluisa dollarihymy piloille äskeisen takia. Siellä nyt on eturessu tyhjennetty. Eturessu on tyhjennetty AJ Stylesilta. Siinä ei kuulkaa nyt auta mikään, kun tullaan tuollaista teräsaitaa päin. Ja lisää tullaan, mutta ei. Nyt mentiinkin yli. Nyt mentiin ja sieltä tullaan takaisin. Pysyykö nämä hemmot kehässä ollenkaan? Musta tuntuu, että tästä on suuri osa matsista käyty aivan jossain muualla kuin kehässä. Tämä on ehdottomasti. Tästä voisi joku internetfirma saada hyvän mainoksen. Laajakaista paini. Ihan uusi käsite. Mutta punaisella matolla mennään. Se on erittäin hyvä ja punaiselle matolle tullaan takaisin. Molemmat jätkät pyörivät. En edes sano. Ei kuulkaa vielä. Kid Cash näytti tuolla takahuoneessa työntävän Duracell-patterin sinne, mihin ei aurinko paista ja häntä ei taatusti vielä ainakaan tuollaisella mänkytyksen määrällä selätetä, kun siellä on kuulkaa tyyppiä ilmassa nyt sen verran. AJ Styles, loistava dropkick. Tämä oli dropkick. Kid Cashia yritetään saada pysymään matossa, mutta ei vielä. Ei vielä, siellä on molemmilla tyypeillä virtaa vanttuissa, vaikka muille jakaa. Ja siellä lähdetään selvästi. Kid Cash luuli, että sieltä tulee turpaan ja yritti väistää, mutta sieltä tulikin rintaan. Hän oli vähän rankemmalla rintaruokinnalla ja siellä yritetään päästä nyt tällaiseen ruotsalaiseen otteeseen. Se on hyvä, että täällä on vaan norjalaisia painijoita, ettei tästä pidemmälle mennä. Au! Likainen liike! Vaikka painijoilla on tunnetusti paljon enemmän siittiöitä kuin yleensä normaalilla kädellisellä, niin tuollaisen runtelun jälkeen on mahdotonta sanoa, pystyykö enää tuo heijari runnomaan sen kuuluisan 45 asteen kulman. Ja kyllä nyt ei pojat. Nyt on, kuulkaa, täällä selostamossakin rupeaa ääni nousemaan. Siellä otetaan, kuulkaa, sortsitsa kiinni ja edesvaitaa.
Pysytäänkö edes kehässä? Nyt näyttää siltä, että yritetäänkö sitä heittää taas? Ei! Siellä tullaan selkä edellä, mutta ei. Siellä on molemmat. Mitä? Täällä käydään tuomarikimppuukin jo. Vaikka Suomessa on sana, yleensä sanonta, että kaljuille ja varsinkin kaljuille turkulaisille ei kannata piruilla. Täällä se ei pidä paikkaansa, kun siellä tulee siroa 4-5, kuulkaa, lapaluiden väliin. Ja ei riitä, siellä tullaan polvilla vielä päälle. AJ Styles yrittää hakea suurin piirtein ainoata ajatusta, eli hengissä pysymistä tällä hetkellä. Kid Cash näyttää siltä, että Kid Cashin muuten oikea nimi on David Cash. Ja liikkeestä voisi äkkiä päätellä, että hän on country western miehi. Ja tässäkin on tämmönen niin sanottu guitar neck swing aivan selvästi nähdössä. Onkohan hän se kuuluisa Johnny Cashin yksi aviottomista sadoista pojista, joka on ruvennut painimaan. Tässä voisi vetää. I see the train coming, whistling far away, mutta tuolla selällä ei. Coming over me. Siltä tuo Kid Cashin käsittely aivan selvästi näyttää. Siinä nimittäin on, kuulkaa, siinä olisi, ouch, tuota ei pitkään kestä. Siinä on nyt backbreaker menossa ja hetkinen. Ei, minusta tämä on selvästi kaksoset. Pohkeista yhteen liimautuneet kaksoset. Nimittäin keskosia nämä tyypit ei voi olla, jos tuohon mittaan ihan oikeasti kasvaa. Onko sillä keskonen? Hemmetti. Niitä on erittäin paljon muitakin mielenkiintoisia horoskooppimerkkejä. Ai ja lisää likaista peliä tulossa. Kid Cash on täysin varma siitä, että AJ Styles ei enää pysty nyt kyllä vastaamaan tähän länkytykseen, mitä sieltä tulee. Ei tullut limusiini, tuli limusiini. Ei tullut, mutta sen verran iso kenkä, että sitä voi pitää kyllä limusiinina. Ouch! Ei todellakaan. Noitakin föynättiin pitkän aikaa, että saadaan mahdollisimman pahan näköisiksi. Euroopan Final Countdown soi tuolla takahuoneessa ja Joey Tempestistä haettiin mallia, mutta yhtä rumaa ei saatu, vaikka miten yritettiin. Nyt on, kuulkaa, molemmilla jätkillä. Se on leegot haussa ja juontajauraa on ainakin ohi. Elvis-imitaatiota voi ruveta tekemään tolla suulla, nimittäin sieltä tulee ässä sen verran pehmeänä. Nuo jätkät ei kyllä näytä siltä, että niillä on rakkautta ilmassa tipankaan vertaa. Tässä sanotaan, että jos tuo sitä on, niin sitten ainakin meidän makuuhuoneessa tapahtuu jotain aivan täysin muuta. Eikö se ole muuten yleensäkin sillä, että ne asuu nurmikon alla, erinäköisissä puistoissa kaiken sanan, kun ne ei vapaa paini? Mahtava! Nyt lähtee kyllä! Miten ihmeessä Kid Cashin niska ja selkä kestää tuon? Aivan mahdoton juttu! Molempia jätkiä on suurin piirtein viimeisen 15 minuuttia viety todella lujaa! Eikä tunnu missään! Kyllä! Sieltä lähti ensimmäinen voitto! Kyllä! Mutta tämä on 203 falls, eli ensimmäisenä kuka saavuttaa 2 voittoa. Se on se, kuka tämän matsin voittaa. Siis matsi ei ole ohi, vaikka äsken 3 jo laskettiinkin. Voi, ollaanpa sitä nyt niin herkkänahkasta. Katsomusta joku huutaa, että you got no cash, tai jotain muuta tää nilkeä vastaavaa. Use a credit card, Mr. Cash. Ja AJ Styles äskeisestä vielä lisävirtaa saaneena on aivan varma, että tuosta kun jätkältä vielä jalat katkaisee, niin tämä matsi on siinä. Kyllä se rauhoittaa kummasti. Kid yrittää vinttilöidä, että älä nyt hyvä mies tapaa häntä tähän, että piti lähteä kuule ensimmäisenä vielä Disneylandissa käymään ja kaikkea muuta kivaa periamerikkalaista tehdä, mutta ei. Se on aivan totta, nimittäin tolla naamalla kun tuo AJ Styles oikein kunnolla rusikoi, niin mikkihiireksi on kova kysyntä. Koko saattaa kenties hieman valehdella. Ja Essu on aina puhunut hieman kummallisesti ja sehän sopii, nimittäin tuossa suussa ei taatusti tämän ottelun jälkeen paljon hampaita riitä. Ja lisää vauhtia haetaan naruista jälleen kerran.
AJ Styles meni alas kyllä aika mielenkiintoisella stylilla. Tyyli jos nainen olisi. Jessus Maria, miten nämä ukot pysyy hengissä? Muistatko Kauhavalla, kun nähtiin se yksi nakkikioskitappelu, mikä oli meidän mielestä hardcore? Ei todellakaan oo sitä. Tämä on aivan toista. Kyllä, nyt mitä? Meinaako Kid Cash mäjättää vielä? Sanoin, että siellä läski luomassa Aitaa kaato ja tannertämiseen, kun isot miehet on asialla. Ouch! Ouch! Täällä yleisö rupeaa kannustamaan AJ Stylesia aivan täyttä häkää. Ja siellä tullaan, kuulkaa! Tuo kehä on noin 1,30 m maan pinnasta. Ja nuo narut, siihen vielä 1,5 metriä lisää. AJ Styles tuli kehästä, hyppäsi narujen yli voltilla suoraan Kid Cashin päälle. Kyllä on nyt on kuulkaas, nyt on valuuttakurssit laskenut, se on aivan totta. Se on melkein ainoa mikä tuolta valuttaa, se on veri ja se on jostain suunnasta. Ja se on ihme jos ei se lennä ja kunnolla kohta. Ei päässyt kolmatta, ai, se oli lähellä. AJ Styles pudistelee päätään ja ihmettelee siellä, että kyllä, nyt nimittäin kannattaa laittaa visa vinkumaan. Se on ainoa miten tästä selvitä eteenpäin. AJ Stylesin kuuluisa finishing maneuver tiliote, varsinkin jos vastustajana on Kid Cash. Ja siellä backbreakeri tulee, että patina käy. Tämä oli... Kyllä, mutta tuo äsken oli tilin avaus, nimittäin siellä päästiin vain 2. Saapi nähdä mitä ihmettä nämä äijät tässä enää keksivät, nimittäin sen verran... Ouch! Siellä valmistauduttiin heittoon, mutta siellä tulikin polvipäin alventtia. Ouch! Ja jatkuu vaan, nyt on AJ Styles matossa. Mutta ei pysy matossa. Siellä tuomari antoi takaisin samalla mitalla. Veti vastapallon ja ilmoitti, että täällä ei tuomarille pottuilla. Don't duck with me. Tuleeko tästä nyt tuomarin ja Kid Cashin välinen matsi? Vai onko AJ Stylesista vielä miestä lähteä vastustamaan? Kyllä, näyttää siltä. Ouch! Ei pysy. Pystyyn tullaan vaikka pakolla. Valtava matsi mennessä pakkenissa. Nyt on molemmat hemmot alkaa olemaan sen verran nyt jo. Nyt taidetaan hakea sitä. Hakeeko AJ Styles kenties Shooting Styles Press? Liikettä, joka on hänelle hyvin tuttu tällainen lopettamisliike. Ai! Hyvä luoja! Kyllä! 1-1 on matsi. Mutta kenties lievä asenneongelma, niin kuin katsomostakin kuulee, Kid Cash sucks. Se melkein arvotaan, se ei ole mitään sanottu. Mä veikkaisin kanssa. Ainakin luultavasti Amerikan nuoriso ei toivottavasti pidä Kid Cashia roolimallinaan, nimittäin kaikki tämä kuristelu ja puristelu ja nämä laittomien liikkeiden käyttäminen, mitä sattumalta nyt tuomari ei ole nähnyt. Tai plain cash. Se on aivan totta, mutta AJ Stylesilla on aivan varmasti vielä, saattaa olla vaikka pataässä hihassa. Eikä nouse, vaan nouseekin vastakkain. Miten tullaan alas? Lähteekö tästä kenties ratkaiseva liike? Ja jos tuosta mies nousee, nyt taisi osua kuulkaa hermojen perukoille, nimittäin tuosta nynnästä voi päätellä, että siellä on nyt kuulkaa niskaa selkä sattunut. Siellä on nyt kuulkaa niskaa ja selkää sattunut, se on aivan varma, nimittäin kun tuolla tulee kuulkaa kupoli edellä mattoon, niin ei sitä voi seurata mitään hyvää. Ei.
Kyllä tässä on nimittäin, vaikka NASAn astronautit kokee kovia, se on aivan varma, niin kyllä näiden kahden matsissa nimittäin nyt ollaan nähty jo sen verran kovaa kauraa, että on mielenkiintoista nähdä, kumpi tuosta kehästä yleensäkin elävänä ulos kävelee. Käveleekö kumpikaan, sekin on täysin mahdollista. Ouch! Se oli aika tasaväkinen muuten. Kuuluisa belly splash. Mietipä, jos sinä olisit saavuttanut jostain syystä samanlaisen vauhdin ja olisit vaakatasossa. Siellä olisi ollut tornado remontissa 3 kuukautta. Keräilemme Tammisen palasia sieltä. Niinpä. Mut siellähän on nykyään se SeaWorld. Toivottavasti et sinne asti. Täällähän on norjalaisia muuten läsnä, eikö se oo pelota? Niin, ne on kuuluisia valaanpyytäjiä. Ai! AJ Styles näyttää, mistä tämä jätkä on tehty! Ei hyvä luoja, tämä alkaa olemaan aivan mahdotonta jo. Siellä toinen olkapää irtosi matosta ennen kuin tuomari ehti kolmannen kerran. Tämä on ehdottomasti. Ovatko kenties Michael Jackson innoittanut tähän vai mistä mahtaa olla, mutta tämä alkaa olemaan jo vapaapainista, ainakin puhtaimmasta siitä kaukana. Oi hyvä luoja siinä. Mitä? Tuomari näyttää, että tasan tuuman oli Kid Cashin olkapää irti matosta, eli ei vielä AJ Styles saanut havittelemansa voittoa. Se tarkoittaa sitä, että lihaa on piestävä lisää, jos tästä meinataan voitto kotiin haluta. Victory come home immediately. Ja ylänarulta tullaan. Ai! Tuo oli selvä Klimenko. Mutta AJ Styles ei pysy matossa. Muuten Viktor Klimenkosta pieni triviatieto, että hän aikoinaan kalastajatorpalla päätti kasakka aikoinaan tulla sillai erittäin näyttävällä polviluisulla sisään. Kukaan ei ollut kertonut, että parkettia ei oltu hiottu. Hän liukui noin 5 metriä parkettia pitkin ja jäi tasan siihen asentoon. Roudarit kantoi pois. Saapi nähdä kumman näistä herrasmiehistä roudarit kantaa pois, kun AJ Stylesilta yritetään irrottaa päätä. Oi! Tämä on slotch. Tämä on Chetalla slotch. Se on tsekkoslovakialainen liike slotch. Siellä kysytään yleisöltä, että lähteekö... Ai nyt! Jos tuosta lähtee, kuulkaa kundi lentämään, niin se lentää pitkälle. Ja yleisö on aivan raivona. Yleisö kannustaa. Villinä kyllä. Villinä ja vapaana, nimittäin tämän matsin voittaja on AJ Styles. 2-1. Oi hyvä hemskatti. AJ Stylesin käsi on pystyssä ja mieskin on pystyssä, kun taas Kid Cash makaa aivan täysin. Hän on nimittäin näitä horisontaalitason miehiä tällä hetkellä. Ai. Ei tasan toimi edes telepatia. Kyllä se on täysin arvailun varassa, mitä tuolla nyt tapahtuu. Sehän on sama kuin serial killer, muromurhaaja. Se on... Niin, ne oli nimenomaan niitä korneja lastuja. Siellä menee mestaruusvyö kädessään AJ Styles, joka näytti Kid Cashille, mistä päästä se AJ Styles pissii. Mr. Shane Douglas, you've held more belts than most of the people in the sport, and then you were once the youngest champion of all time. But tonight you said that you're just going to make some noise. What's this all about? Let me tell you what it's about, sister. This is franchise. Shane Douglas does nothing but make noise in this business. From the day I walked into this sport, this big mouth opened up and it ain't shut up yet. At 19 years old, one of the youngest champions to hold a major championship.
cash flow. You see, in this business, you define yourself by championships. You define yourself by if you can contain yourself, by if you can last in this business for periods of time. 23 fucking years. The franchise has been in this business. Dan Lancaster, I'm making some noise right now. Ai. Shane Douglas täysin itsevarmuutta uhkoen tulossa kehään. Siis 23 vuotta wrestlingissä mukana. Se on sula ihme nimittäin kun katsoo millä tyylillä nämä karjut paiskovat toisiaan. 23 vuotta! Ja elossa sen näin, että tuosta jätkästä ei löydy tasan yhtään ruumiin osaa, missä ei olisi järjettömästi arpia. Hän on todellakin USAsta. Hänellä on ollut eniten mestaruusvöitä mitä kellään. Itseään äsken sanoi, että hänellä on enemmän ollut kultaa, mikä tarkoittaa mestaruusvöitä mitä Fort Knoxissa on. Se on aika varakas kaveri. Ja kun katsoo, itse asiassa hän tulee nyt sen verran lähelle, että mä taidan mennä tänne pöydän alle piiloon. Kaatellaan muualle, ei tässä on niinku mitään, ihan mene vaan ohi siitä. Mukava sälli olet. Mene. Hoho. Tässä nimittäin meinas tulee hetken aikaa hiki, on sen verran pelottava kukko, joka menee tonne kehään. Ei mitään, sanoisinko ihan täysin niinku miellyttävämmän näköisiä ilmestyksiä. Kyllä todella on nimittäin. Tämän jätkän ei tarvitse Unton kioskilla yhtään pelätä. My opponent missed his flight tonight. Justin Credible will not be appearing tonight. Therefore, you people that paid your hard-earned dollars don't get to see a franchise tonight, because I don't wrestle just anybody. I don't wrestle people from Finland because, quite frankly, you don't have anyone in this whole goddamn country that can stand in the way of the franchise. Now, you people came to see a great wrestling match tonight, and it does me good. Sit your ass down, big mouth. Pay attention to what I'm saying, and maybe learn something, piece of shit. This show is as of right now officially over. I want to come up here to give me my money so I can catch the late flight out of this piece of shit wannabe country. Where's the promoter? Get him up here. Omatko mutta sellaista asiaa, että suomalainen yleisö buuaa näin isolle jätkälle paljon hiljempaa? Kyllä. Siinä suomalainen fiksuus tulee ilmi. Asshole. Kuka tulee Shane Douglasia vastaan? Sabu! Siinä on nimittäin sellainen mies, että oksat pois. Hän on todellakin niin sanotun hardcore wrestlingin vanhoja häjiä. Hän on nimittäin, hänellä on esimerkiksi arpia käsissään, jotka ovat sen verran paksuja kuin minun käteni. On olemassa tällainenkin painimuoto kuin barbed wire match, missä on kaikki nämä kehän ympärysnarut, tai sitten on jopa tällainen rautahäkki, mikä on päällystetty piikkilangalla, ja siellä tehdään samanlaisia matseja. Voit kuvitella vaan, kuulkaa, Fatboy
piikkilangalla, aivan totta, ja se ei ole mitään kumilankaa, vaan se on ihan täyttä piikkilankaa. Ja sinne menee 2 järjettömän kokoista karjua heittelemään toisiaan piikkilankaa vasten. Jopa Shane Douglas sanoi, että hän ei tuo hullun kanssa kehään mene. Mitä? Meinaanko Shane Douglas vetäytyä? Pikku haaste. Sabu, if you want to wrestle the franchise tonight, then you got to agree on one thing. I say we take it back to Philadelphia. I say we bring those rules right here to Finland. I say we make it a goddamn street match. Ai. Tuollainen mies on sen verran kovaa teko, että sitä ei yksi luun murtuminen tai luun rikkoutuminen ei varmaan edes huomaa. Jos koko käsi tippuu pois, niin sitten saattaa tuntua siltä, että nyt on kuinka painopiste ulkona. Mitä, lähteekö Shane Douglas pois? Ei ole totta, Shane Douglas, kun meinaa antaa periksi ja lähteä pois. Asuuko franchisein pöksyissä pieni kani, mitä? Tuomarikin huutaa, että takaisin kehää. Mutta ei, jos vastassa on todellakin tuon luokan tähti kuin Sabu, niin se on kyllä aivan sulaa huolta lähteä kehään. Löytyykö Shane Douglasista niin paljon miestä, että hän todellakin aikoo mennä tuon täydellisen mielipuolen kanssa samaan kehään? Toisaalta riskinä on menettää kasvu. Riskinä on menettää paljon. Siinä nimittäin voi menettää kasvunsa ihan eri tavalla kuin tää sanonta kuuluu. Riskinä on menettää kasvu. Se on aivan totta. Kun nuo Sabun nimittäin 9 kilon juustohöylää lähtevät liikkeelle, niin se aiha sieltä lähti! Siellä mennään jo täysillä teräsaitaa päin! Nyt kuulkaa Sabun, en tiedä onko tuo enää edes luuta vai mitä ammoniakkia kun nuo nyrkit ovat. Kyllä Michael Douglas on rumempi kuin Sabu, täytyy myöntää. Ai Shane Douglasia. Nämä äijät lähti suoraan toimintaan, nimittäin tämä on todellakin free fightingia ja street fightingia parhaimmillaan, ei sääntöjä, ei järkeä, ei mitään. Vaan täällä todellakin nimittäin lyödään nyt ukkelia, siellä mennään portaita ylös ja alas. Ei siellä pysytä enää edes kehässä. Siellä ei ole äänijätkälläkään mitään sanomista. Ukko on vaan sen takia hymyilevällä päällä, kun se on töissä täällä. Täällä kaatuu jo aitoja yksikseenkin. Sabu tulee portaat alas, tai Shane Douglas saada jonkunnäköisen niitin siellä perille. Kyseessä on kuitenkin sen verran molemmat täysin niin jumalattoman kokeneita painijoita ja sieltä lähtee kuulkaa kuin haahkamakulta. Tästä tehdään selvästi shabuskaa. Vai tuleeko Shane Douglasista Shame Douglas? Siinä on vaihtoehdot. Ja kehä! Minä jo ajattelin, että kehään mennään tuolla ihan täysin herrasmiesmeningillä, mutta sitä yritettiin mennä tuon terästolpan läpi. Siinä tehtiin kaviaaria. Siinä tehtiin kaviaaria. Aivan totta. Siellä on Sabu ja Shane Douglas toistensa kimpussa, minkä kerkeävät. Ei lähdekään, vaan sieltä menee Shane Douglas! Otikko edellä, ei edes lepikkoon, vaan suoraan terästolppaan ja siellä vielä kovalla elbowlla päähän niin, että tuntuu. Ai, onko siellä aseetkin käytössä jo? Millä siellä lyödään? Veri lentää joka tapauksessa. Sabu on täysin poissa tolaltaan. Sabu on selvästi kynämiehiä. Hiukan vaikea sanoa, oliko tuossa Lapinleuku vai Mora kyseessä vai kenties Sabuhan on alun perin Intiasta. Onko joku intialainen käänteisveitsi kyseessä? Joka tapauksessa veri lentää kun Tapolan makkaratehtaansa ikänsä. Ai. Tämä piti olla painia.
Tämä on aivan teurastusta. Se on selvästi intialaista. Ai, luuta tuo puukko. Nyt jos tuon verimällin takaa ja lisää päähän venttejä. Eihän tässä ole enää mitään. Tämä on täysin street fightingia ja free fightingia. Täällä on puukot käytössä. Mitä nuo jässit vielä keksivät? Siellä vedetään lisää arpea keivaan. Shabulla niitä on ennestään jo kenties satoja. Nyt tehdään Shane Douglasin otsa aivan täysin uuteen uskoon. All in one. Tämä oli all in one. Äsken oli katsovina, että Rolf Nordström oli tuolla katsomossa ja puisteli päätään, että kuulkaa, ei edes hän tuosta otsasta saa enää mitään kunnon kalua aikaiseksi. Tossa pyritään nyt ihan selvästi, kuulkaa, otsalohkosta sisään. Tämä on selvä niin sanottu painilobotomia. Lisää tulee koko ajan. No, tämä on ratapölkky naulalla. Sutaisu. Nyt taisi tulla, kuulkaa, nyt Shabulle omille silmille. Siellä yleisö paukuttaa Shabu olkapäähän, että nouse nyt. Mä veikkaan, että tuollainen yleisön paukuttelu ei kiinnosta. Vaan mihin siellä mennään? Lähdetäänkö siellä kadulle asti nyt taistelemaan? Shabua viedään jonnekin. Shane Douglas saa silloin tälle niittejä. Nyt viedään, kuulkaa, Shabua korkealle ja kovaa. Tämä on ruumiinkulttuuria parhaimmillaan, nimittäin ei kulttuuritalolla ole nähty tällaista. Tämä on verijälki ja seinä täys. Tämä todellakin on. Tämä on rumaa, nimittäin kehässä ei olla edes käyty. Ja siellä lisää jälkiä seinää, kuten näette, hyvät katsojat. Siellä on nimittäin verta nyt kulttuuritalon seinät. Tämä on todellakin kulttuurisokki. Ei Suomessa tällaiseen ole totuttu. Täällä joku ahokas vääntää ilmastointiliike Pullinen tarrat rikoissaan. Hieman hikisenä. Love is in the air. Voi hyvä luoja. Täällä veri lentää ja paniot soi. Sitä on nyt molemmat ukot sen verran veripäissään tuolla. Ai. Tämä on aivan selvä juttu. Onko verinen susi muuten verihukka? Ainakin se valuu hukkaan tällä hetkellä. Se voi olla. Tänään syödään. Ouch! Tuo oli pikkasen likasta touhua, vaikka Shabulla on käsipaketissa ja siellä nyt pistää, kuulkaa, kipsiä aivan täysin uuteen uskoon. Shane vähän hermostuu sen ratanaulaa päähän. Kyllä siitä sanotaan 15 iskun jälkeen sitä saattaa olla hieman kikkiintynyt, käyttääkseni tällaista. Niin, siinä voi ruveta hiljasta miestä ketuttaa. Hän on rumempi kuin Pepe Wilberi, voi luoja. Ouch! Periksi ei anneta, ei edes saunassa. Täällä, mitä? Timote ja Mikkonen toteaa joka kysymykseen, että minä. Täällä tulee valtosammuttimella päin näköä. Jäädytetään tunteita tai sitten voiton nälkää sammutetaan. Missä on Shabu? Shane Douglas hoippuu yksinään. Tuolta tulee Shabu. Hänkin nippanappa enää edes hengissä. Se on aivan totta, se on kallis matto. Sotkekaa pojat, kaikki muut. Minäkin sanon pojat ihan vaan sen takia, että on täällä maatausmakkaraa ja kaukana selostamossa. Tuo tulisi 5 metriä lähemmäksi, niin juoksi perhana pakoon, menisi kuin Aro Piru. Anna nimmari. Nämä ukot kyllä ovat tehneet nyt wrestlingistä aivan uuden lajin, nimittäin kehässä ei pysyä hetkeäkään. Täällä tehdään kaikkea muuta kuin normaalia, mitä wrestlingissä ollaan nähty. Taisi nähdä, oliko tuo se kuulu? Siellä tullaan tuolilla! Hoho! Nyt tuli, onko mulla nälkä vai prostaatta? Varmaan Shane Douglasin mielessä pyörii. Ja kun lisää tuolilla päin Alventtia. Siellä tulee nyt, kuulkaa. Siellä lentää tuoli kehää saakka. Tämä saattaa merkitä sitä, että Shabu meinaa tätä tuolilla nöyryttämistä jatkaa vielä kehässä asti. Ellei sitten Shane Douglas saa napattua tätä Shabun edestä, ei saa. Mitä?
Ai millainen vinttasu! Siellä kuitenkin Shane Douglas taisi onnistua väistämään sen verran, että se tuli Shabulla, osui pilkka omaan polveen. Mutta ei! Täällä on 3 äijää tatamissa. Tämä on nimittäin kaukana ammattilaispainista. Tämä on aivan... Ei missään nimessä triple sex aikoinaan, paitsi tiettynä kuukauden aikana. Verta on sen verran. Ouch! Mikä ihme! Näille äijille! Tämä... Ai, mutta Shea! Täällä tuli. Kumpi, nyt on vaikea sanoa, kumpi saa lujempaa satsiikia. Tuleeko tuomarille vai tuleeko Shane Douglasille? Ainakin tuomari vuotaa vähemmän verta, se on varma. Kun kaverit lähtee seuraamaan vakuutusta. Mä uskoisin, että vakuutusta näille kavereille ei ihan äkkiä myönnetä. Mitä sä teet työksessä? Painit? Joo, ulos! Siellä tulee, kolkaa kuuppa himmeeksi. Nyt näyttää siltä, että siellä rupee... Jep! Shane Douglasilla palaa vati. Hän ei rupea kattelemaan ollenkaan tällaista verenluovutusta. Täällä on nimittäin SPR:n tyypit jo purkki kädessä tuossa. Minnu et hakko, kyllä. SPR:n tyypit ovat purkki kädessä tuossa verenluovutuksen toivossa kehän ulkopuolella. Rumaa temppu. Täällä roiskuu nimittäin sen verran veri. Jos siihen oikeasti katselet tällä lähietäisyydeltä näiden painijoitsen naamoja, niin se on hirveän painijoitsen, taas uusi sana. Siellä suomen äidinkielen opettajat tuntevat piston sydämessään läps-viivottimella. Mitä? Shabu vetää! Tämä on aivan, nyt tulee nimittäin Shane Douglasista viipaleita. Vai käykö keuhko? Ei luoja! Nimittäin jo vain intialaiset pystyvät noin kovalla hetekalla nukkumaan. Näin kun nämä isot miehet roudasivat näitä rauta-aitoja pitkin täällä. Nuo eivät ole nimittäin mitään kevyttä kauraa. Ouch! Nuo ovat siis aivan täyttä rautaa nuo aidat ja katsokaa miten Luukille Shane Douglas, kun hän tuosta rapiat 2 metristä alas tulee, niin miten Luukille hän tuollaisen rauta-aidan saa. Se on aivan paperia näitten miesten käsissä. Nyt näyttää siltä, että Douglas on niin heikossa apessa, että Shabulla näyttää olevan mahdollisuus. Ei! Nämä miehet ovat tehty jostain aivan... Henki pihisee. Kyllä minä sanoisin, että vähintään kyllä pihisee. Siellä nimittäin ei tuosta munanleikkurista tullut yhtään mitään. Munanleikkurilla uudestaan. Tämä on aivan... Mitä sinä syöt illalliseksi? Minä syön Shane Douglasin. Ei silti pysy mies matossa. Tämä on nimittäin sen verran hurjaa kauraa. Täällä nyt Shabu ja Shane Douglas molemmat kohtalaisesti. Kumpikin pystyssä, vaikka ei ole aivan varma missä päin se pohjoisnapa sojottaa. Ei ole ollenkaan varma edes missä päin se oma napa sojottaa ja taas tullaan rumasti kipeää käteen. Mies on jo täynnä arpia ja lisää haetaan. Äiti, nyt sattuu. Nyt joku soittakaa kuulkaa Shabulle kotiin Intiaan, että ei taida tulla enää. Kundi tulee sinkkiarkussa takaisin. Ouch! Ja lisää tulee, mutta tällä kertaa se on Shabu ja Shabun kipsi. Taitaa olla äijällä hevosen kenkiä piilossa tuolla. Ei ole. Tämä on aivan totta. Lähdetäänkö kehästä jalat vai pää edellä? Se on hyvin epäselvää vielä. Sekin voi olla. Nyt nimittäin ruvetaan lyömään vetoa, että monessako kappaleessa lähdetään kehästä, kun siellä on 2 veristä miestä. Se on totta. Ai, onneksi meni ohi. Sieltä tulee nimittäin Shane Douglas luultavasti aikoo nyt näyttää, kuulkaa Shabulle. Kiinalainen ruoka, 1000-vuotinen muna, se on ihan musta. 1000-vuotinen muna. Se on semmoinen ruokalaji. Mistä sulle tuli keskellä tämmöistä järjetöntä verenvuorotusta mieleen 1000-vuotinen kiinalainen muna? Koska tää on tajunnan virta. Tää on tajunnan virta ja nyt virtaa kuulkaa alavirtaa ja luja. Mitä?
Lava syttyi tuleen! Nyt on epäselvää, mitä tässä oikein tapahtui. Hiljaa! The franchise, Shane Douglas! Shane Douglas voitti tämän ottelun! Tuossa oli hiukan epäselvää, että mitä tämä loppujen lopuksi kävi, mutta näin on. Tuomari julistaa Shane Douglasin voittajaksi. Ja nyt saa tuomari kyytiä Shabulta ihan vaan siitä syystä, että mitäs meni tuollaisen tuomion tekemään. Kyllä tuomarikin saa pieksiä. Shabu lähtee puukko kädessä ajamaan tuomaria takaa. Ei kuitenkaan pysty siihen. Luojan kiitos, nimittäin kyllä tämä ruumiiden määrä jo tältä päivältä riittää. Shane Douglas menee. Tietääkö hän suurin piirtein edes minne hän on menossa, nimittäin? Shabu tuulettaa ja syystä. Ja hyvät herrat, ilta oli tällä kertaa tässä, mutta kuten sanottu, jatko on tulossa, nimittäin Baltic Brawlissa nähdään. Tänään oli hieno ilta, mutta Baltic Brawlissa olen varma, että revanssin makua on ilmassa. Siihen asti, kiitos, thank you, tak ja morjens! Näin on! Kiitos, moi!